No niin, Kämaisin leffaseikkailut jatkuu. Meikäläinen yksistään tällä kertaa, Teemu ei ole tällä kertaa mukana. Mä olen lähdössä Alastaroon, siellä kuvataan Kyrsyä nimistä elokuvaa tänään. Ja kyseessä on siis suomalainen kauhuelokuva. Puikoissa toimii ensikertalaisohjaaja Roope Olenius, joka on kouluttautunut tuolla Jenkeissä asti New York Film Academyssä näyttelijäksi, elokuvanäyttelijäksi, ja nyt tosiaan sitten ohjaa ensimmäistä koko pitkää elokuvaansa. Kyseessä on siis Neija Viitamäen alkuperäisnäytelmään perustuva elokuva. Suosittu näytelmä. Mun kytkes tähän elokuvaan on se, että alun perin tein Miika Hakalan ohjaamaan Lyhäriin, joka esitettiin tässä näytelmän yhteydessä, niin musiikin. Ja mua tietysti kiinnostaa kotimainen kauhuelokuva, ja mä sitten onnistuin puhumaan itseni mukaan tähän elokuvaan jollain tasolla. Niinpä sitten lähdenkin tästä tänään tosiaan kuvata Alastarossa, niin lähden ajelemaan sinne päin ja saan esiintyä sitten elokuvassa niin yhdessä ekstra roolissa. Itselläni ei ole siis mitään hajua vielä, mikä se rooli on, mutta onko mulla edes laineja vai kuinka paljon mua näkyy ja elokuvassa, mutta odotan silti innolla. Hieno päästä tämmöisiin produktioihin mukaan. Pitemmittä puheita, elokuvasta lisätietoa löytyy netistä, kyrsyä.fi muistaakseni oli osoite, vai kyrsyä.com, ja Facebookista löytyy, ja katsotaan, mä koitan tänään kuvailla pikkasen siellä, katsotaan nyt paljonko elokuvan tekijät antaa mun sitten kuvailla siellä, ja koitan saada pikkasen nyyttyä tietoa heiltä, että mitä he haluaa projektista paljastaa, mutta katsotaan paljonko matskua tulee. Mutta ei mitään, hei, mä lähden Alastaroon päin, niin palataan kohta. No niin, pysähdyin tähän matkan varrella tähän Nesteelle. Semmoinen tilanneraportti vaan, että mä en tosiaan tiedä, mitä mun tulee tekemään siellä kuvauksessa, mikä mun rooli siinä elokuvassa on, mutta mulla on tämmönen injuri. Menin tyhmänä poikana rullaluistelemaan tuossa alkuviikosta ja unohdin teipata ton vasemman jalan, kun se hiertää sen luistin ihan helvetisti. Ja sitten mullahan tuli tämmönen kiva rakko. Mä koitan näyttää sitä. Tommonen helvetin kipeä rakko tohon ja sehän tulehtui nyt sitten kesähelteellä ja koko jalka on ihan tulessa ja se puskee semmoista vihreätä mätää, mutta katsotaan nyt, mitenkä tässä, ai saatana, selviää. Mulla on semmoset mustat ajattomat nahkakengätkin jalassa, mikä hiertää just tosta oikeasta kohdasta. Sitten ne kuuluu siihen mun roolivarustukseen. Mut katsotaan, miten tässä pärjätään. Minä olen näyttelijä. Suck it up! Elikkä purraan hammasta ja kipu pois, tuskan läpi. Mut ei mitään, mä nappaan kahvin tosta ja matka jatkuu. No niin, nyt saavuin justiin kuvauspaikalle tänne Alastaroon tämmöselle vanhalle koululle. Ja ihan helvetin kuuma. Siis alkukesän kuumin päivä tietysti tänään. Kämais mobiilissa ei ole ilmastointia. Kello on nyt vähän yli puoli yksi ja yhdeltä mun pitäisi olla meikissä ja puvustuksessa, mutta ennen sitä mä kerkeän ehkä härnään pikkasen elokuvan crewta, ja ketä täällä nyt on paikalla, niin mä vähän kyselen tivaan heiltä tiukkoja kysymyksiä. Mennään katsoa, ketä täällä on. No niin, Kyrsyä elokuvan tuottaja Miikka Anttila, vanha ystäväni. Kerroitko sä vähän, että mitä tänään tapahtuu, ja kerro vähän elokuvastakin muutamalla sanalla, että mistä on kyse? Tämä elokuvahan on ensimmäinen kotimainen junttikauhuelokuva. Tämä perustuu Neija Viitamäen näytelmätekstiin. Tämä näytelmä on tehty jo vuosia sitten, en muista nyt tarkkaan vuosilukua, mutta joo. Vanhempi teksti, ja siitä sitten Roope Olenius on kääntänyt tämän elokuvan version ja tehnyt siitä oman sovituksen. Ja tänään sitten kuvataan osioita isompiin kohtauksiin, missä sitten näitä Kyrsyän kyläläisiä on kuvissa. Juntteja siis. Kyllä, kun täällä maalla ollaan. Kyllä. Uskotko, että leffa saattaisi poikia uusinta esityksiä näytelmästä vielä jossain vaiheessa? No, mikä ettei. Se on ihan täysin mahdollista ja varmasti tämä elokuva herättää sen kiinnostuksen myös sitä kohtaa uudestaan. Että. Joo. Hei, kiitos sulle muutamasta sanasta ja varmaan kohta täytyy mennä meikkiin ja ruveta valmistautumaan. Kiva, kun pääsit tulemaan. Yes. No niin, konkarinäyttelijä Hanna-Leena Henriksson Hämeenlinnasta. Morjens. Morjens. Sä oot kans eksynyt tänne Kyrsyälle. Miten sä päädyit tähän projektiin mukaan? No mä oon kuullut tästä muutaman vuoden takaisesta teatteriversiosta niin paljon omituisia juttuja ja ystäviä ollut siinä mukana ja ystävän käsikirjoittama juttu, että sit mä ajattelin, kun tästä kuulin, että tässä tehdään elokuva, niin pitihän mun tunkea tänne mukaan ja pistin ohjaajalle viestiä ja sitten mä pääsin, niin
tässä ollaan. Joo, ihan samalla tavalla siis kuin me kaikki. Niin, varmaan. Joo, sä oot todennäköisesti siis nähnyt alkuperäisen näytelmän. En oo itse asiassa. En mäkään. Mä oon vaan kuullut paljon outoja juttuja. Joo, tavallaan muakin hävettää, mutta ehkä niin on mielenkiintoisempi nähdä elokuva nyt sitten sen sijaan. Niin, koska ei ainakaan mitään sillä tavalla ennakko jotain semmoista asennoitumista. Joo. Ehkä. Kyllä, kyllä. Miten sä, niin kuin ennakkoasenteesta puhutaan, niin miten sä oot valmistautunut tähän tämän päivän kuvauksiin? Tiedätkö sä yhtään, mitä tästä tulee tapahtumaan? Mä en oikeastaan tiedä yhtään, mitä tulee tapahtumaan. Että mä oon valmistautunut niin, että mä en ole valmistautunut mitenkään. Noniin, mä hyvä. Mä vaan tulen ja yritän olla avoin ja intuitiolla. Tehdä, mitä käsketään. Intuitiolla mennään. Yes. Mutta tästä tulee hyvä. Niin tulee. Kiitos. Kiitos. No niin, tässä sitten ollaan täydessä meikissä ja puvustuksessa, ja ensimmäinen kohtaus itse asiassa, missä meikäläinen oli mukana, niin saatiin tuossa justiin purkkiin. Ja kohta meidän jututtaa vähän, tässä on semmoinen hyvä väli, teknisiä valmisteluja seuraavaan varten, niin me jututtaa vähän elokuvan ohjaaja Roope Oleniusta. No niin, ohjaaja Roope Olenius. Sä olet kouluttautunut Jenkeissä asti näyttelijäksi, elokuvanäyttelijäksi, mutta nyt sä kuitenkin saat ohjaajan ominaisuudessa ekaa koko pitkään. Miksi näin? Mistä tämmönen ajatus tuli, että lähdet ohjaamaan? Itse asiassa toi kouluaikana jo oli sellainen se New York Film Academy, missä mä opiskelin, jo hyvin tämmönen hands-on leffakoulu, että siellä ei pelkästään niinku tehdä näyttelijätyöharjoitteita ja muuta, että lopputyö esimerkiksi oli tämmönen lyhyt elokuvan tuottaminen. Joo. Eli piti niinku itse luoda materiaalia ja tuottaa siitä pieni elokuva sitten ja näytellä siinä myös. Ja kyllä se niinku lähti sen viimeisen vuoden aikana, varmaan paljon aikaisemmin oikeastaan, mutta silloin se niinku itselle kiteytyi, että haluaa tehdä elokuvia ja kertoa niinku tarinoita kokonaisuudessaan, eikä vaan niinku rooleja toisten elokuvissa. Ja siitä sitten aika nopeaseen tahtiin tuli väännettyä 3 lyhyt elokuvaa. Ja sitten se logineste piti just jo niinku pitkä väsääminen. Tässä viime vuonna tuettiin semmoista pitkää elokuvaa kuin Vuodet, joka nyt sitten tämän vuoden loppupuolella alkaa olla valmista kauraa. Ja se niinku, sitten kun se huomasi, että hei, että jos mä pystyn tämän pitkän leffan tuottaa ja siitä tulee tämmöistä materiaalia, niin eikä mä sitten voi sitä ohjaamistakin kokeilla ainakin, että toi ja on tää osoittautunut oikeaksi päätökseksi lähteä tähän. Okei. Miten sä oot, niin kun, tietysti tässä nyt ollaan vasta ensimmäinen viikko kuvattu, mutta miten sä niin kun, ajattelisit, että tykkääkö sä nyt niin kun tässä vaiheessa, mikä sun fiilis on, tykkäätkö enemmän ohjaamisesta tällä hetkellä vai meinaatko jatkaa kuitenkin niin kun uraa näyttelijänäkin ihan? Ei ne millään tavalla pois sulle toisiaan mun mielestä, että niin kun näyttelemissä on omat juttuunsa, jotka on joskus kolahtanut aika kovaa ja joiden takia niin kun myös elokuvaan on päätynyt työskentelemään, että se on ehkä vaan niinku laajempi käsite siitä sitten se ohjaaminen, että saa koskea siihen kaikkeen muuhunkin, mihin ehkä näyttelijänä ei ole oikeutta sitten muissa projekteissa. Kyllä, kyllä. Tuossa Miikka jo puhukin, te olette pitkään jo miettinyt yhteistä projektia ja Kyrsyä nyt sitten tosiaan päätyhteen yhteiseksi projektiksi, mutta mistä sä niin kuin, mikä sun intohimo tätä nimenomaista näytelmää kohtaan oli? Oletko sä nähnyt näytelmän? En ole itse asiassa nähnyt näytelmää itse. Joo. Miikka toi mun tietoteen tämän näytelmän ja lukasin sen ja oli niinku myyty, että aika karu tommonen näytelmä ja se potentiaali jotenkin, että mitä siitä elokuvallisesti pystyisi tekemään, oli niinku niin huikea, että niinku oli saman tien, että jos tää tehdään, niin mä sitten haluan niinku olla puikoissa tai sitten mä en lähde mukaan eikä siinä kohtaa, mutta aika nopeasti lähti asiat siitä ja sitten kun sitä ruvettiin sovittaa käsikirjoitukseksi, niin se niin kuin intohimoista materiaalia vaan kasvoi. Ja nythän se on vaan kasvanut edelleen sitten kuvatessa. Kyllä, kyllä. Sut muistetaan roolista Bunny the Killer Thing -elokuvassa, mitä mä en ole vielä nähnyt. Mutta siis haluan kyllä ehdottomasti nähdä, kun se tulee vastaan, mutta mä en ole vielä, vaan onko se tullut DVD:llä ja Blu-raylla vielä? Itse asiassa mun käsittääkseni Suomessa ilmestyy nyt kesäkuussa just. Okei. Okay. No niin, silloin ehkä pääsin. Yhdysvalloissa ja oliko Australiassa ja Espanjassa on tainnut tullut vielä. Joo, kyllä, kyllä. Toi Bunny the Killer Thing on tietysti pikkasen erityyppinen elokuva kuin tää Kyrsyä, vaikka molemmat on nimenomaan kauhugenressä liikutaan, mutta joo, kuinka erilainen Kyrsyä tulee olemaan? Ehkä vähän vakavampi veikkaisin.
On ehdottomasti, että Bunny oli ehkä enemmän just kauhukomedia tyyliin. Tässä on myös koomisia elementtejä tässä elokuvassa, mutta toi on aika moniulotteisia juttuja, mitä halutaan tuoda esille liittyen luontoon ja naisen asemaan ja tämmöisiin niin kuin yhteiskunnallisiin asioihin, että mikä on oikein, mikä väärin ja kuka on päättää mistäkin ja näin päin pois. Ehkä katsojat sitten on oikea porukka päättää siitä, että onko siinä enemmän sanomaa tai mitään muuta, mutta kyllä mun pyrkimykseni on ainakin niin kuin tuoda vähän eri asioita julkisessa. Kyllä, kyllä. Tota, vielä loppuun mä kysyn sulta, että mitkä tota, näyttelijät ja ohjaajat on sun esikuvat tällä hetkellä? Ketä ihannoit ja tota noin, niin katsot ylöspäin niin sanotusti? Lars von Trier oli erittäin pitkään semmoinen, että niinku, siinä on jotain tosi semmoista riisuvaa ja muuta. Tuo on niin paha, kun se vaihtelee niinku, älä muuta sano. Näyttelijöistä ehkä näyttelijänä, niin jos Michael Fassbenderin kanssa pääsi tekemään töitä joskus, niin se olisi pärisyttävä. Kyllä. No tosta on kyllä samaa mieltä. Tota, onko ehkä trierimäisiä vaikutteita nähtävissä tässä elokuvassa? Onko niin suuri fanitus herraa kohtaan? On varmasti. Okei. Okay. Ja ehkä elokuvana, jos toi haluaa tällä etukäteen markkinoida, että mitkä leffat voisi olla semmosia, että jos olet tykännyt esimerkiksi tästä alkuperäisestä Wicker Manista tai tämän suunnan leffoista, niin sitten tämä voi kolahtaa aika kova. Loistavaa. Hei, kiitos tota haastattelusta. Kohta kuvataan lisää ja tota noin, niin hyvä tästä tulee. Yes, kiitos. Kiitos. Miksi te olette noin pelottavan näköisiä? Mitäs sinä kyselet? Mitäs luulisit? Olette sitten niinku haamuja vai zombeja vai? Jotain siis välillä. Meitä on tulossa. Mm. Erittäin hyvä vastaus. Tuolla siis ohjaaja Olenius ohjastaa juurikin Veera Viloa, joka näyttelee siis naispääosaa seuraavaan kohtaukseen. Odotamme innolla. Tietysti elokuvan tekohan ei ole mistään kotoisin ilman asiaan kuuluvaa maskottia. Ja tällaisena toimikin sitten kuvauspaikan lähistöllä asuvan naapurin koira. Ja tämä kyseinen veijari tulikin joka päivä tervehtimään kuvausryhmää ja aiheuttamaan sitten omalla osaltaan pientä sekaannostakin. Ekstran näkökulmasta tämä leffan tekeminen on ihan mukavaa. Tässä vaan loikoillaan ja poltetaan tupakkia ja välillä käydään tuossa kamera edessä ja kuunnellaan ohjeita ja sitten taas loikoillaan. Make-up-efektiguru Ari Savonen, sä oot taas jälleen vauhdissa. Vauhdissa jälleen uudessa projektissa, eli Kyrsyässä. Sä, tuutko sä tänä viikonloppuna nyt tekee jotain taikoja täällä? Onko tässä paljon jotain verisiä efektejä ehkä nyt luvassa? Vähän pikkujuttuja. Enemmän nyt pistään tiettyjä hahmoja vähän semmoiseen kyläläislukkiin sopivaksi. Se tulee vähän enemmän likaa, vähän ruhjeita. Saattaa olla vähän ehkä... Nyt mä en tiedä mitä ohjaa sanoa, että saako mitä kaikkea sanoa. Niin se on aina arvoitus. Joo, se on aina arvoitus. Mutta kyllä tässä niinku erikoistehosten maskeerauksillekin jää hyvin tilaa. Mä veikkaan, että pari on semmoista ihan villimpääkin juttua, mitä ehkä yleisökään osaa odottaa. Miten sä oot kärinnyt tähän mukaan? Sulla on kuitenkin, sä taisit tuossa aikaisemmin sanoa, että Backwood Madnessin kanssa on nyt vähän hiljaisella jonkun aikaa. Sä kerkisit sen takia tähän mukaan. Mikä teillä on tilanne sen kanssa nyt? Taas niinku vähän updatea siihen. Joo. Backwood Madnessillä menee oikein hyvin. Me ollaan nyt saatu tässä lukkoon noin pääkuvaukset on heinäkuussa Saarijärvenä, viimeiset pääkuvaukset. Pikkukuvaukset ennen heinäkuuta Kouvolassa. Ja sitten meillä on viimeiset kuvat niin elosyyskuussa muun muassa sitten tuolla Turussa ja Kouvolassa ja Lahdessa. Ja sitten lokakuussa sitten on ulkomaan kuvaukset, ei ole Backwoodin vaikka toinen projekti, mutta ihan viimeiset kuvaukset sitten olisi marraskuussa ja se on lähinnä green screenia. Tiettyjä hahmoja ei voi kuvata, niin täysin ulkona, liian isot asut ja muuta tollasta ja kuljetuspaikasta toiseen, niin on pakko kuvata green screenillä pari vähän isompaa maskia kautta niin kuin tehosteolentoa. Mutta hyvin tuossa menee, että meillä on nyt tässä kesäkuussa tavallaan vähän sen pikkutaukoa siitä. Kyllä tässä edelleen hoidetaan juoksevia asioita, mutta se, että tosi hyvällä varoitusajalla Roope puhuu tästä Kyrsyä roolista. Että on tässä pääsääntöisesti näyttelijänä. Aivan. Voitko sä kertoa sun roolihahmosta jotain nyt? Onko sekin hys-hys? Severi on semmonen vähän niinku se
isoin juntti tässä kylässä. Oh yeah. Että, pääjuntti. Voi ehkä niin sanoa näin, että sanoinko ilkeimpiä hahmoja ehkä tässä kuvassa ja sen uskaltaa sanoa. Ja siinä sitten Roopena esitteli tätä ideaa ja tollasta ja kysyi, että tarvitsisi vähän jelppiä noissa jutuissa ja mä sitten ehdottelin vähän, että onko apulaistuottajaksi. Mä tykästyin tähän ajatukset junttikauhua ja että minkä takia Suomessa ei ole tehty tällaista aikaisemmin. Muuta kuin Kuutamosonaatti, joka on hieno elokuva. On. Ja toisin kuin jatko-osansa. Sillä on viihdearvo. On, on. Mutta, niin siinä ei tarvinnut paljon niin kuin, puhua mukaan tähän näin. Että siinä oli niin kuin, jo melkein siinä heti jo ensikättelyllä, että joo, mä oon mukaan ihan ehdottomasti että näyttelemässä ja tuottamassa. Ja sitten jelppaa tuossa efektien kanssa, että Aleksanteri Jaakkola on tuota Kopmi-tuotannolta ottanut kopin noissa praktikaali-efekteissä ja tehdään siinä sitten yhteistyötä. Aleksanteri on tehnyt tosi hyvät tehoste- ja maskisuunnittelut ja mä oon sitten enemmän niin kuin sitten jelppimässä siinä. Tämä on mun ihan hyvä ajankohta tässä, että saa Backwoodin vähän enemmän pois nyt alta. Keskittyy vähän niin kuin, johonkin niin kuin yksinkertaisempaan. Nyt ei tarvitse olla sitä miljoonaa asiaa mielessä. Eli tää on vähän niinku lomaa sulla? Vähän se niinku lomaa. Työtä ja lomaa samaan aikaan. Pitää ohella kumminkin pikkusen tarkkaa Backwoodia sieltä. Mutta meillä onneksi tiimi on kasvanut tossa noin ja se, että meillä on työnjako sitten niinku myöskin sitten tullut paremmin. Että ei tarvitse enää olla itse niin huolissaan kuitenkaan sitten näistä asioista. Että, aivan. Että, tai ottaa niinku yksin sitä vastuuta niin paljon. Että ennen vuosi sitten vielä mä omin ihan liikaa hommia. Nyt onneksi oppinut sitten enemmän niinku jakamaan hommia, kun projekti on kasvanut ja tiimi on kasvanut. Ja se on vaan hyvä. Jes, jes. Kuvauspäivä on meikäläisen osalta ohitte. Aivan mahtava fiilis, mahtava porukka tekee tätä filmiä ja oli ilo olla tuossa mukana, mutta ei tämä vielä tähän jäänyt. Eli Teemun kanssa mennään vielä sunnuntaina tai palataan tälle Alastaron kuvauspaikalle ja silloin kuulemma kuvataan yksi leffan tärkeimpiä kohtauksia, mutta siitä vielä toistaiseksi hys. Kämaisen leffaseikkailut jatkuu, eli Teemu tulee tänään messiin kanssa. Yes. Lähdetään tuonne Alastarolle takaisin, eli siellähän mä olin jo perjantaina. Ja tänään sitten jatkuu meikäläisen osalta kuvailut siellä. Ja Teemun kanssa sitten vähän tehdään tarkempaa reportaasia ja koitetaan kiusata lisää tekijöitä. Mutta ei muuta kuin me lähdetään tästä Hämeenlinnasta nyt sitten posottelee Alastarolle. Yes. Jee. Tänään kuvataankin ilmeisesti osittain sisätiloissa. Mutta hyvä ilmahan meillä on täällä, että ei tässä nyt hätää vaikka ulkonakin kuvattaisi. Mitä tuleman pitää, niin se selviää varmaan kohta. Morjes. Kuvausryhmä on yöpynyt jo viikon täällä Alastarolla täällä vanhassa koulussa, jonka pihapiirissä ja sisätiloissa sitten kuvaillaan. Ja täällä on ihan selvästi sen näköistä, että täällä on eletty elämää. Paljon tilojahan täältä löytyy. Missä mua johtuu? Minna Helkiö, sä näyttelit alkuperäisessä näytelmässä tätä pääroolia, tätä Irinan roolia. Ootte sitten käynyt nyt Veeran kanssa mitään keskustelua? Ootko sä tavannut häntä ennen tätä? No ei ole keretty nyt käymään vielä. Et ole coachannut häntä? En ole vielä tuo. Miten sä oot tietysti niin kun nähnyt aika vähän vielä hänen roolisuoritusta tässä, mutta miten hyvin viitta on siirtynyt hänen harteilleen? Oikein hyvin. Jotenkin tulee oikein semmoinen niin kuin tuttavallinen olo, tai oli ihana palata Kyrsyälle ja ihan näin kyläläisenä on tosi mielenkiintoista olla ja on tosi jännä fiilis kyllä muistella noita repliikkejä ja kaikkea, joku tulee tosi flashbackkejä. Hienoa. Jos leffa menestyy ja jos se poikii näytelmälle lisäesityksiä, niin ootko innolla siinä mukana? Ehdottomasti kaikki Kyrsyään liittyvät, kun eihän täältä pääse pois. Nimenomaan. Kiitos Minna. Kiitos. Jaha, Teemulle kahvi maistuu täällä. Todellakin. Kaikki mitä se on ilmasta, niin ilmoitetaan. Nasku tää Teemu, jääkaappi tyhjäksi. No, loppumaita. No miten menee? Onko siistiä? Ihan hyvin. Tää on ihan mielenkiintoista. Hyvä. Sopivan rauhalliseen tahtiin etenee niin kuin aina nämä tuotannot. Hyvä. Joo, tää on, niin kuin totesin tuossa aikaisemmin, niin loikoilua ja sitten mennään vähäksi aikaa. Kyllä, se on näissä
Sitten on ihan helvetin monen hirveä kiire. Hirveä kiire. Ja aina ollaan myöhässä. Juuri näin. Mut ne kuuluu tähän tekemiseen. Että se on. Näin se menee. Erittäin kuuma kuvauspäivä on takana, mutta mukavaa oli. Rankkaa se on, kun lämpötila on yli 30 tuolla ja happi meinaa loppua tuolla tilassa, mutta onneksi Roopekin on niin mukava, kohtelee näyttelijöitään oikein mukavasti ja muistuttaa juoda aina väliin, niin hyvä tässä on työskennellä. Mutta me lähdetään Teemun kanssa nyt sitten kotimatkalle ja kotiopäin. Ja jäädään odottelemaan Kyrsyän ensi iltaa.